Mieleni minun tekevi, aivoni ajattelevi, lähteäni laulamahan, saani sanelemahan, sukuvirta suoltamahan, lajivirta laulamahan. Sanat suussani sulavat, kielelleni kerkiävät, hampahilleni hajoavat. Veli kallis veikkoseni, kallis kasvin kumppanini, lähe kanssain laulamahan, saa sanelemahan, näillä raukoilla rajoilla, poloisilla Pohjanmailla. Oh,
laulutta pitää. Eikö siellä laulu? Kullervon, Kallervon poikuus on Lervon soittelo, suotsaun auttelo, kankahaset kajauttelo. Ai mitään ei se muu sitkö, onko hän tuo paha? Puotko jonkun omaa tuottoa, puotko jonkun omaa tuottoa. Apullervon, Kallervon poiku, solveron soittelus.
päivän kolmannen perästä, päivän kolmannen perästä. Katso ohjelta alusta, katso ohjelta alusta. Lietsimen väljä peltä, lietsimen väljä peltä. No ori tunneksen tulessa, ori tunneksen tulesta. Siinä harja lietsimestä, siinä harja. Muu pere ihasteleni, muu pere ihasteleni. Ei ihastu ilmarinen, ei ihastu ilmarinen. Ähkäsi oran tuleen, ähkäsi oran tuleen. Mäellä. Isäni kutsui kukkaseksi, emoni päivän noususeksi, sisar tyttö siikaseksi, veikko poika tämä vesi kalaksi. Vaikko muutui miniäksi, vaikko muutui miniäksi, poikki pellen tuttavaksi, yli ojan astujaksi.
Yeah.